todella hieno. Niin kuin mielettömän makea kuha. Päästetään takaisin tonne liian iso kala meille. Olipahan hieno kala. Tietysti nyt lähdettiin heittämään välivedestä 50-60 senttisiä kaloja, maksimissaan 60 senttisiä kaloja, mutta onhan toi nyt aika upea kala, kun pääsee tommoista heittää. Siis todella hieno. Pakko oli tosiaankin heittää ton kokoinen kuha. Mä en edes laskenut tai siis tarkistanut sen mittoja, koska se on epärelevanttiin, että onko se 70, 80 tai 90 senttiä. Mut kyllähän se aikamoiset kyydit sai. Ja tässä on tosiaankin se viehe. Ja tätä kyseistä viehettä, siis Rapalan Crush Kickmanin, mä käytän niitä kuhankalastuksessa tosi paljon. Tätä 10 senttistä. Tää on yksi parhaimmista koosta. Tätä on helppo uittaa. Tää on aika takuvarma. Ja mä oon löytänyt tosiaankin tämmöisen vähän erikoisemman värin. Ja kuha tykkää just näistä lämpimistä väreistä. Eli hyvin kellertävä, siis tosi kirkkaankeltainen vatsa ja punapinkki selkä, missä on paljon hilettä. Ja niin kuin toi äskenkin kala, niin me aina halutaan totta kai heittää sinne niin kuin tuulen suuntaan käytännössä. Eli keula pitäisi näyttää täsmätässä aina tuonne eteenpäin tuulen suuntaan, mutta toskin tapauksessa soi välivedessä suhteellisen kovassa vauhdissa. En mä jätä heittämättä tuommoiselle kalalle, vaikka se toki veneen sivussa, vaikka pyritään aina ohjeistaa siihen, että heitetään vaan sinne keulan suuntaan ja pidetään keula tuulta vasten, joka vene pysyy paremmin paikallaan. Mutta mä laitan veneen taivasankkuriin, kala meni jonkun verran tuonne sivulle ja pakkohan se oli heittää. Se ei osunut kyllä ihan ruutuun, se täytyy myöntää, ne ei ollut samassa kuvassa. Mutta silloin 2-3 nopeata kammen kiapautusta, jonkun verran nopeutta siihen uittaa, nopeampaa uittoa kuin normaalisti, että saadaan se kala reagoimaan, saadaan sille se kylkivivaisti ja sitten saadaan se näkö sille, että joku menee jossain vähän kauempana, niin tuli ihan hirveällä pommilla. Eikä tarvitse olla tosiaankaan isolle kuhalle, niin missään tapauksessa ei täydy olla tätä isompaa viehettä. Päinvastoin joko tämä Kickman tai sitten Crush pikkumajori tai sitten se keskikokoinen majori. Siinä on oikeastaan 2 kuhan täsmäkalastuksessa mun tärkeitä viehettä tällä hetkellä. Ja kun me tuossa aluksi hiukan puhuttiin niistä muutamista väreistä, mitä mä käytän, oli kyse sitten ahvenenkalastuksesta, kuhankalastuksesta, täsmäkalastuksesta, niin mulla on oikeastaan tässä ne tärkeimmät värit esitellä. Eli kun me puhutaan luonnonvärisistä vieheistä, niin tässä on myös pikkumajori, missä on tumma selkä, läpikuultava valkoinen vatsa ja sininen hile. Puhutaan jäähileestä. Sitten meillä on harmaalla selällä, valkoisella vatsalla, pyrstö on läpikuultava ja helmiäis hopeahileellä. Ja kolmas meillä on helmiäis valkoinen, mikä on kauttaaltaan samaa väriä. Tää on ihan huikean hyvä niin kuin pohjalinnan jikauksessa myös kuhalle. Yhtä lailla toimii ahvenellekin. Ja sitten tää oikeastaan tää vähän erikoisempi pikkumajorista niin on sitten porkkana. Ja porkkanahan on Kickmanissa myös tosi hyvä. Eli kaikki tämmönen niin kuin hyvin oranssiin menevät, puhutaan porkkanavärisistä värisävyistä. Tässä on niin kuin vaan tää vatsa ja kylki on käytännössä oranssi ja sitten läpikuultava on toi selkä. Eli vähän niin kuin vaarin päin verrattuna moneen muuhun ja mustalla hileellä. Ja sitten on Kickmanista on tää erikoisväri, mikä on sitten keltaisella vatsalla ja pinkkioranssilla selällä. Tässä on ehkä tässä väripaletissa niin täytyy huomioida se, että tässä meillä on käytännössä ne 2 lämmintä värisävyä, eli meillä on porkkana ja meillä on keltaoranssi ja sitten meillä on 3 luonnollista väriä, eli meiltä löytyy sieltä se
tummaselkäinen, harmaaselkäinen ja sitten meiltä löytyy tää helmiäinen. Jos me mennään nyt ahventa kalastamaan, niin pääsääntöisesti tässä löytyy ne värisävyt Crushitista, millä mä aloitan. Koska käytännössä toi kattaa koko sen valikoiman pääsääntöisesti, mitä niin sanotusti me halutaankin sieltä jäljitellä. Siellä on muikkusalakka, silakka, kuore, mutu. Eli kaikki periaatteessa, niin kuin, mitä voi kuvitella, niin ahvenen ja kuhan ravintokohteita. Plus sit siellä on ne 2 lämmintä väriä. On se erittäin lämmin, eli mikä on kellertävä, ja sitten on lämmin, mutta tumma värimaailma. Eli entisaikaa puhuttiin motor oilista, eli oranssiruskeita, läpikuultavia ruskeita, niin nämä porkkanat menee ehdottomasti siihen.